No niin, ja tervetuloa tänne Jounin kaupan sisäpuolelle. Ja tämähän nyt voitaisiin sanoa, että tämä on ostoskeskus. Tässä on apteekki ja sitten tässä on kahvilaa ja tuolla on viinakauppa, tuolla päätös. Ja valikoima on kyllä, täytyy sanoa, että aivan loistava. Eli kyllä löytyy tuoretavaraa ja paikallisia tuotteita aika paljon. Mäkin ostin vähän paikallisen panimon oluita tuossa. Kävin vain pienillä ostoksilla nyt tässä. Että huomenna lähdetään ajelemaan kohti Pohjanmaata. Tänä iltana sitten on sitä mukataa grilliä. Siinä on tuossa, mä en ole käynyt tuossa Jounin kauppakeskuksessa, joka on tuossa vieressä. Että en ole käynyt katsomassa mitä siellä on. Mutta tämähän on aika keskeisellä paikalla tässä, että juhannuspäivää kun vietetään, niin ei täällä nyt kauheasti väkiä ole. Ihmiset on varmasti vielä nukkumispuuhissa ja sillä lailla. On siellä kauppa-autokin näyttää olevan Jounin kauppa. Onko se kauppa-auto vai onko siellä vaan muuten mainoksi? Rauhallista on täällä kyllä nyt. Nyt jouduin käydä, kun tankkasin tuossa Tepoilin mittarista. Kun ei täällä muita tankkauspaikkoja ollut. Mutta näin, peli jatkuu. Katsotaan minkälainen illasta tulee, kun syödäänkö mukataata kaksistaan vai tuloko muita osallistujia. Se on oikeastaan niin kuin tuo pääsisäänkäynti tuolla päässä, mutta tästä mä oon sinne ruukannut mennä. Mutta täältä tähän.